Tervetuloa juhlajätkät sivulle. Hello. Moi. Welcome, motherfuckers. Yeah. Täältä sivulta löytyy kaikki, mitä sä tarvit. Piste. Ja mä kans. Mitä vittua sä täällä teet, satana kyrpä? Sivulta löytyy foorumin kuvakaveria, tietoa sarjasta, fensikamera, josta voi nähdä livenä, kun jammu hakkaa Rantalaa. Ja muita. Niin, ja muistakaa käydä siellä foorumilla saatanan takkaan, kun vaatuu vetää teiltä turpaa. Saatte jumalauta kaikki ilmaiseksi. Ampaat irti. Ja muistakaa juoda viina. Ja nussia. Ja tähän läksiä. Ah!